Moikka ihanat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä näytän teille syksyasuja, sellaisia mun lemppareita, josta voi saada vähän inspiraatioa syksypukeutumiseen. Sitten kovertetaan kurpitsoja, leivotaan kurpitsapiirakkaa sekä käydään vähän kaupoilla. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. No niin, moikka ihanat! Monet teistä on pyytänyt, että mä kuvailisin enemmän kaikkia asuvideoita. Ja te, ketkä olette seurannut pitkään, niin tiedättekin, että mä oon toisaalta ammatilta sisustus- ja vaatetusalan stylisti. Niin kaikki, mikä liittyy sisustamiseen sekä sitten vaatetukseen ja stylaamiseen, niin on todella lähellä mun sydäntä. Ja tästä inspiroituneena, niin mä ajattelin, kun syksy on mun yksi lemppivuoden ajoista, ja ehkä pukeutumisessa semmonen herkullisin vuoden aika, jos niin voi sanoa. On niin paljon ihania tekstuureja ja erilaisia leikkauksia ja pehmeitä neuleita ja vaikka mitä, niin mä ajattelin, että mä kuvailen teille nyt muutamia sellaisia mun lemppariasuja, jos saisitte vähän inspiraatiota syksypukeutumiseen, niin lähdetään suoraan katsoa asuja. Mä oon koonnut tähän ehkä 5 eri asua, niin mä näytän teille nyt. No niin, eli lähdetään ensimmäisestä asusta liikkeelle ja hameet on mun mielestä tosi ihania syksyllä ja varsinkin just kylmemmillä säillä syksyllä ja talvella. Nämä on siitä mun mielestä niin hyviä, että voi käyttää ohuiden pitkähihasten kanssa niin kuin mulla on nytten tai sitten ihan toppien kanssa neuletakki siihen päälle tai blazeri. Tai sitten voi yhdistää ihan paksumpien neuleidenkin kanssa, näyttää tosi kivalle, kun vähän tästä edestä laittaa sitä tonne sisälle. Mulla on yhdistetty tää sukkahousuihin ja tää on siitä ihana, että nää on shortsit, mutta tää on hame. Eli tänne alle piiloutuu toi itse shortsiosuus ja sitten tää kultainen solki, niin tällä pystyy sitten kiristää tuota vyötäröä. Tää on tosi imarteleva mun mielestä, varsinkin mun vartalotyypille. Ja mä yleensä lähden itse koko asuun niin, että mä mietin ensin yläosan sekä sitten alaosan. Ja siihen asusteet ja sitten päällysvaatteet ja lopuksi kengät. Eli tää on nyt hyvä pohja ja nyt lähdetään tähän rakentaa sitä itse päällysvaatetta ja asustetta, niin ensimmäisenä takki. Ehdottomasti oma lemppari on villakangastakki. Tää on ollut mulla monta vuotta. Tää on H&M:stä ja tää on tällaista vähän niin kuin maleerattua peikeä. Ja tätä voi pitää sitten ihan tälleen auki, niin näkyy kivasti se hame sieltä, jos on vähän lämpöisempi keli. Ja mä yleensä lisään huivin ensimmäisenä asusteena. Ja huivit on yksi ihan lemppari asuste, jolla pystyy hyvin vaikuttaa asuun. Niin kuin näkyy, niin mulla on muutama erilainen. Eli tää on ihan lemppari. Tää oli meidän häämatkaa varten, kun mulla vaihtui se sukunimi, niin tässä on NC-nimikirjaimet. Sitten on tällainen hauskempi, missä on tällaiset pompomit tuolla. Sitten tää on lemppari, semmonen joulun ajan huivi. Siinä on vähän tuollaista purkundia joulusävyä. Sekä sitten Malena Birgerin tää ihan klassinen kerma, musta yhdistelmä. Niin tällä pystyy tehdä asusta erinäköisen. Näytän teille esimerkin. Eli jos haluaa tuoda vähän lämpöä tähän asuun, niin sitten tämmönen joku toffeen sävyinen tai vähän tummempi ruskea. Sellainen oikea suklaaruskea on nyt tänä vuonna selvästi ollut. Tosi sellainen trendisävy, niin olisi aivan ihana kans tähän. Mutta mun lemppari on, jos mä menen jonnekin esimerkiksi kauppakeskukseen, että tietää, että on sisällä, niin pitää tätä ihan auki tässä. Niin se on tosi kivan näköinen. Ja sitten noi pomponit tuolla alhaalla. Tai sitten, jos on viileämpi ilma ja laittaa ihan takin kiinni, niin mä tykkään pujottaa sen huivin tuolta alta. Ja sitten tehdä tähän tämmöisen muhkeen, vähän niin kuin kaulurin.
niin tää mun mielestä sopii hyvin villakangastakin, tää huivityyli. Nää on ihan omat lempparit syksykengät. Yleensä aina valitsen nilkkurit. Ja sitten jotkut peiket sopisi esimerkiksi tosi hyvin, tai sitten samaa sävyä kuin huivi, niin se on kans yleensä varma valinta. Ja sitten, jos haluaa tehdä tästä enemmän just semmosen joulusen, niin tällä huivilla saa heti sellaista joulufiilistä, kun siinä on näitä joulun sävyjä. Ja jotenkin mä en tiedä, miksi mulla tulee tästä tämmöisestä Burberry-tyylisestä kuosista jotenkin joulu. Niin saa hyvin myös pelkällä huivilla vaihdettua sitä asun fiilistä. Riippuen sitten, onko menossa jonnekin iltamenoihin, niin mä voisin ottaa esimerkiksi tämän käsilaukuksi. Tai sitten ton äskösen huivin kanssa olisi ollut ihana vähän rennompi sitten tämä söpöläinen. Tässä asussa oli näitä muitakin kultaisia yksityiskohtia sekä sitten nämä hihat, niin mä valitsin sen takia samaan sarjaan nämä kultaiset. Ja sitten, niin kuin mä mainitsin, niin tää hame sopii tosi hyvin myös ihan toppien kanssa. Tää on tällainen ihan vaan ohkainen peiketoppi, missä on tämmönen neliskanttinen kaula-aukko, niin laittaa tähän neulettakin. On kaksi erilaista. Toinen on tämmönen vähän paksumpi, missä on tällaiset tortoiseshell-napit. Niin katsotaan, minkälainen luukki tulee näillä. Mun lemppari käyttää tällaista lyhyttä villatakkia hameen kanssa on se, että se laittaa tonne sisälle. Ja jos se laittaa kokonaan tonne sisälle, niin se on vielä kivempi ja myöskin imartelevampi. Ja mä itse tykkään tosi paljon käyttää myös tälleen, että se toinen on vähän niinku off the shoulder. Ja sitten asusteista vähän lisää. Tän asun kanssa sopisi kans tosi hyvin tää laukku. Mutta asusteista niin pannat on aivan ihania sekä sitten tällaiset juusklipsit. Varsinkin missä on vähän just jotain tekstuuria, niin aivan ihania. Esimerkiksi tämän pannan kanssa, niin tosi kiva. No sitten ehkä lemparein asu syksyllä ja talvella, niin neulemekot. Tää on ihan super löytö, minkä mä löysin Oliverin kirppikseltä tossa. Onkohan siitä nyt pari vuotta vai vähän yli vuosi. Tää on aivan ihana villaa, suurin osa tämmönen Uniqlon pidempi neulemekko. Se tulee ihan tonne pohkeisiin. Ja sitten on H&M:n tämmönen lyhkäsempi. Tää on aivan ihana mallinen. Ja tää korostaa nimenomaan just sitä tiimalasia, kun siinä on noi leikkaukset. Niin laitetaan ensin tää päälle. Tosi kiva, kun tää ei ole liian paksu eikä liian ohut. Ja tässä on niin ihana tää leikkaus. Sekä tää sävy on tosi upea. Ja niin kuin näkyy, niin tän kanssa mä yhdistin tän pörröhiusklipsin. Se sopii niin kivasti, kun se on vielä melkein samaa sävyäkin. Sitten lisätään takki ja lakku. Ja koska tämä on tällainen tosi cozy ja pörrönen tekstuuriasu, niin tämänkin kanssa sopii aivan ihanasti tämä meidän Olivia-laukku. Sweet gracious. Ja tähänkin yhdistäisin tosiaan nämä mustat nilkkurit, tai sitten sopisi kyllä unkitkin tosi hyvin, koska tämä on tosi tämmöinen cozy asu. Mutta jos täytyisi näistä valita lemppari, niin se olisi varmaankin tämä. Tän te olettekin nähnyt mulla 100 kertaa, mutta oli pakko lisätä tämä tähän videoon, koska siellä on paljon uusia, niin voitte saada inspiraatiota
Ja tää on kiva pituus, kun tulee just tohon polven alapuolelle. Ja just tällaisien pidempien kanssa niin pitkät takit sopii tietenkin paremmin. Ja jos haluaa oikein tämmöisen klassisen trendikkään beige-asun, mitä nyt näkee paljon, niin sit mä laittaisin tän oman lempparihuivin. Eli mä tykkään yleensä kerrostaa erilaisia beigen ja valkoisen sävyjä. Tää, minkä mä sain mun mieheltä häälahjaksi, niin tää olisi ehkä semmoinen oikein klassinen asu, millä voisi lähteä just vaikka käymään stadissa. Ja sitten en voinut vastustaa näyttää teille mun cozy oloasua. Tää on sellainen, missä mut ehkä näkee 24/7 kotona. Ja miksei ystävilläkin. Tää on tällainen cozy asu, millä voi mennä melkein niin vaan. Tosiaan tää setti on H&M:stä viime vuonna. Ja tää on kieltämättä ihan lemppari oloasu. Ja näyttää mun mielestä tosi kivalle. Tää on tällaista palmikkoneulosta. Mutta siinä oli nyt mun joitain vinkkejä syksy- ja talvipukeutumiseen. Toivottavasti tykkäsit. Kerro, mikä asu oli sun lemppari ja mikä on sun lemppariasu. Kommentoi tuohon alas, ois ihana kuulla. Mutta nyt mä pidän tän asun päällä ja meen leipomaan pumpkin paita. En malta odottaa. Siellä on niin gloomy sää, siis oikeasti niin pimeätä, ettei näe mitään, jos ei ole valoa päällä. Mutta nyt kynttilät päälle ja tunnelmoimaan. My goodness. Onko hienot? Mä en kestä. Mun mielestä ne on kivat, että ne on osittain tuolla verhon takana ja osittain ei. Siis noi tuo niin ihanaa tunnelmaa. Mä astin Kooreudesta noi. Se oli semmonen valoverho. Tänään on perjantai. Mä ajattelin nyt kuvailla teille taas, mitä kerkeään. Mä just lopettelin tuossa työt ja nyt tee mulle kahvin mukaan ja lähden hakee postia, koska posti on nykyään kunnon postinhakureissu, kun se on vähän kauempana se postilaatikko. Mutta tuolla on niin ihana syksy sää, siis täällä on kaikki puut vaihtanut sävyä ja on jotenkin niin ihana tunnelma. Täksi viikonlopuksi on luvattu aurinkoista, mutta tuolla kyllä sato tänään vähän aikaisemmin, niin nyt pitää äkkiä mennä sinne. Mä kävin lounastauollakin vähän pyörimässä siellä, kun ihana saada raitista ilmaa silloin, kun ei sada, niin nyt lähdetään käymään postilaatikolla, sit varmaan käy milloinkaan ulkona, ja sit leivotaan pumpkin pie piirakkaa, mä en kestä, ja leivotaan niistä mun omista omakasvattamista kurpitsoista. Mä laitoin just noi valot tonne, miten oikeesti taianomaisen näköistä. Sit on ihana illalla käpertyä tonne viltin alle ja nauttia pala pumpkinpaita ja juoda teetä parasta. Tää viltti on muuten Prismasta, siis tää on maailman pehmein. Ja tää oli tosi hyvän hintainen, tää oli kai 25 euroa. Sopii niin ihanasti tänne olkkariin ja se on ihan valtavan iso. Mä en kestä noitua niin ihanaa tunnelmaa. Mä vähän vaihtelin järjestystä kans tässä olkkarissa. Noi ajaa mut hulluks noi piuhat tuolla
tuohon TV-tasoon, mutta ei voi mitään. Meillä on se yksi seinä maalaamatta vielä, niin sitten saa ne pistorasiat järjestykseen sinne. Mutta mä kestän kuinka kousi. Me ei malta polttaa, että Stappe tulee töistä ja näkee sen. Se on just matkalla. Ai niin, tässä on nää roskat tuosta valoköynnöksestä. Yritetään nyt ignoraa noi piuhat, mutta mä löysin kirpparilta tuon ihanan pikkumallikon, missä on noi kuivakukat. Sitten meillä on noi kuivakukkavalot sinsaista. Sitten on toi rustasta toi kori, missä on vilttejä. Mä haluan kokeilla laittaa nyt täysin tunnelman tänne, niin katsotaan minkä näköistä tulee. Niitä menee ihan valtavasti. Siis Eikä. Vitsi, miten hyvä ajatus. Apua, miten makea. Tämä on ihan tällainen kullankeltainen. Wow. Me tultiin Milon kanssa nyt ulos ja siis vitsi, täällä on niin kaunista. Ja herkistyy, kun niin uskomatonta, että meillä on nyt tää oma koti. Tää on niin mun emmien koti. Ja on niin onnellinen täällä. Niin kuin myös hän. Siis mitkä syksy värit. Mutta nyt me ulkoillaan ja sit mennään leipomaan tankkipaita. Kukas on otti meitä Nikolasti kuka? No simpa poika. Niinkö? Odotatko
kovasti kulta. Odotit. No niin, nyt alkaa pumpkin pie leipominen. Mua niin jännittää, mä en yhtään tiedä minkä makusta tästä tulee. Mutta mä teen ensin sen pohjan itse. Ja tosiaan, nää on niitä kurpitsoja, mitkä mä itse kasvatin. Tiedä kuinka monta kertaa mä oon jo sitä ehkuttanut, mutta en pääse vieläkään yli asiasta, joten... Mutta mä en tiedä tosiaan, mille nää maistuu. Siinä luki siinä pussissa, että sopii ruoanlaittoon ja leipomiseen. Mutta makeudesta ei mitään hajua, niin katsotaan. Mutta mä teen tosta sitten kans myös sen kurpitsasoseen itse. Ja niitä on 3, jos ei toi yksi riitä. Mä en oo kattonut sitä reseptiä vielä sen tarkemmin. Mutta nyt ruvetaan ensin tekemään sitä taikinaa. Kuinka senkin? Kuinka senkin sinua niinkö? Kuinka senkin? Voitko leipomaan? Tuletko leipomaan? Kukkulauta. Iso otetaan. No niin, ensin tehdään se kurpitsasose. No niin, eli ensin halkastaan tää kurpitsa. Kova pitää tosi varovasti. Aika paljon siemeniä. Näähän voi paahtaa ja sitten popsia nää siemenet. Oh, I see my frappe! Stavro! Oh my goodness! Crazy man! Noin. Ja sitten mä koverron täältä kaiken mitä irti saan. Mun pitää hakea tuolta ulkoa lisää, koska tää ei riitä mihinkään. Ja sit erotellaan nää siemenet tästä itse täytteestä. No niin, sittenhän se täyte. Eli tää kurpitsasose laitetaan sinne. Sitten kananmunat. Sitten lisätään mausteet, eli kaneli. Reippaasti. Sitten muskottipähkinä, tosi vähän, 1/4 piirsikkaa ja kardemummaa. Ja sitten tänne laitettiin vielä desimaito. Jännitys tiivistyy. Ensimmäinen maisto. Tämähän on hyvä. Ihan erilaista kuin mä ajattelin, mutta oikeastaan paremmalla tavalla.